tässä on meidän ekosysteemimme. Matinkylän lukio on paikka, jossa opiskelijat ja opettajat kohtaavat samalla tasolla. Olemme Unesco-lukio. Uteliaimmat yksilöt pääsevät osallistumaan kansainvälisiin Erasmus-projekteihin ja matkustamaan. Ekosysteemimme mahdollistaa monenlaiset toiminnat joukkuepeleistä yhteisiin juhliin. Osa populaatiosta ilmaisee itseään taiteen keinoin. Meillä on kuvataiden linja ja laaja kuvataiteen opintotarjonta. Teoriaopintojen lisäksi viestimme erilaisilla äänillä. Lauman vanhemmat yksilöt ohjaavat nuorempia eloonjäämistaidoissa. Oman lauman keskellä on hyvä ja turvallinen olla. Vapaa-hetkinä erilaiset yksilöt hakeutuvat lukion eri tiloihin. Jokainen löytää oman ekolokeronsa. Lukiotaipaleen päätteeksi nuoret yksilöt ovat saavuttaneet tavoitteensa ja ovat valmiita jättämään lauman ja lähtemään uusiin seikkailuihin. Liity laumaan, hae meille. Olemme populaatiosta elinkelpoisia.